Älkää musta välittäkö, mä teen pienen videon tässä, katsotaan tästä myöhemmin. Jutellaan ihan normaalisti. No, miten tässä voi normaalisti jutella? No toinen kuvaa siinä. No haluatko sä kuvata? Haluatko sä kuvata, niin sit sua ei ainakaan kuvata. Älä paina mitään. Joo. Kuvatsaa baarivideo. Joo. No niin, kunnon porno-ilme Ansku. Mä teet tollain, mä en kestä. Mä rupeen kiihottua. Sä painoit sitä tänne. Ei nää painanut, kun mä Kuuluu semmonen Mä rupeen räps. kiihottua jos Ei. Elli rakas jatkojäämää. Paksu sormi. Emmi kulta. Jätäks sä mulle jäämää? Mä voin kuvata paremmin. Jätäks jäämää? Mulle ei oo jäämää. Älä mua. Miksen? Häh? Mä en halua. Mikset? No voi. Markus, sano jotain hienoa. Vittu, että mä rakastan koko maailmaa niin paljon. Hippi. Ora. Hippi. Saatanan uskovainen. Saatanan uskovainen. Onko sä joku vitu juutalainen? Rakastaks sä kyttiä? Mä julistan islamia. Allah, anna mun Ai joo, anteeksi. okei. Saddam Hussein, forever. Alright. Joo. Cheers. Mäkin voin ottaa kuvaa. Haluatko sä kuvata kanssa? Älä paina mistään. Älä mun daisareitani kuvaa. Hullu. Tytöt, näyttäkää tissejä vaan kameralla. No niin. No kuvaa nyt sieltäkin. Mä voin näyttää munaa. Kuvat tän. Kuvat tän. Vittu, täytyy ottaa housut pois, kun on niin kylmä. Sieltä pilkistä. Lähi. Down. Sieltä nää. Se oli kyllä löysässä tilassa nyt tällä kertaa. That's how we can wait. So search your way. So don't come back in anger. I heard you say. Tyrkytään aina Markuksella kaikkea ihan vuorokaan. Kuvataan tältä vittu kaikkea muutakin. Jätäks sä mulle jäämää? Jostain kappaleet voi. Älä vittu. Anna sun kaljasta töiden. Mitä? Eikö tää ollut hyvä idea? Se on siisti joskus kattoo tää video. Joo, hei, otetaan se tänään koneelle. Joo. Meillä on koneella kaikkia videoita ja filmimetä. Mutta niitä ei saa, ne pitää pistääkin tiettyyn kohtaan. Nyt me puhutaan, nyt tätäkään ei voi kohta näyttää. No voi. Vittu meidän kanssa. Ei tosiaan voi. Voiko tän muka näyttää jollekin meidän äitille tai isälle, kun puhutaan Ei mä tämmöstä? tarvinnut tehdä mitään saada. Kuvas saa kans valita. Onks nää jotain näytetään sukulaisille videoita? No ei joo, mä sanoinkin, että ne pitää pistää tiettyyn kansioon. Anna kunnon kielä. Anna pusukuva. No niin, nyt täytyy antaa posu. Kuva, kun ne antaa posu. Oi. yeah. Kunnon pusu, kunnon kielipusu. Kunnon kielipusu. Oh yeah. Hyvä, jee. Hyvä juttu. Noin sitä pitää. Chik. Hei. Styro. Semafori lukee ikkunassa. Niin meillä on kaikkea pitää. Kuvas tää taas. Mä olin käärimässä tupakkaa. Vittu mulla on ihana. Mä näytän sulle. Vittu mulla on ihana, että mä
Tässä Markus näyttää meille kuinka sätkä kääritään käsin. Tämän näköinen herra. Ellei aika lopu kesken, hän yrittää. 12 sekuntia jäljellä, mutta luulenpa ettei aika riitä. Ensin filtteri pistetään paperin toiseen päät. No aika Älä hoputa hidasta hämäläistä.